Yhteistyössä Fonent Oy, Pieksänmäki, Varkaus. Jaha, tervepua. Tätä kirjoitan tuota torstai-illatsuna. Sato välillä tuossa on saunoa lämmin. Onneksi nyt ei saa, niin ei kastu tuota uintireissulla. Joopa joo. Semmoistahan se on tämä homma. Terveiset vielä. Hetkinen, se onhan mukaan minä nimeä sanon. Ponssen varaosamyyjä tarkkia sen osan ottaa nyt. Tarkkia se Olaville tuonne Mikkelin Ponsselle. On osia on hommanna ja käynyt tuossa. Juteltiin meidän huostellessa siinä mukavasti aika. Ja kiitoksia käynnistä vielä ja terveisiä vaan Ponssille. Sulla lomat loppuu nyt, niin ehkä nyt vaikea sanoa, että huipentuma on tielläkään, mutta tulipahan nyt käytyvää tiellä. Irvistellöä tiellä tämä turposakku. Kyllä niin kun viitaten siihen minun tekemäni ÖÄ-testiin, niin kyllähän niin kun Suomen maailmassa tai Savossakin on viksujakki savolaisia. Minä en vaan kuulu heihin. Mutta pikkusen jäi sitä Martat vierailusta jänskeä, että tullaan Lapista asti kahtomaan puupökkelle. Että siinä se nyt on tämä. Osa oli kyllä ihan kunnon immeisiä niistä. Eivät tunteneet minua, että kuka tämä on. Sitten oli toiset rauhanheiden sielulleen, toiset oli sitten kahtona minun videoita, niin tunsivat sitten heti, mistä kysymys on. Kuka, mikä, missä, minkä tautta. Toiset oli vähän sen homoilla, että minkä tautta tuottiin tänne korppeen. Yksi mulipia on seissut ja sitä kautta rotteloita. Tontilla on vanahoja, mikä meininki. Joo, no pientä huumoria näin. No tuo katsotta, että no, torstakki ilta, mutta näin. Käypä se pärjentää aamuunkin vähän. Viikonloppu on eessä ja kun Rank Pappa sanoo aina, että viikon pailatkaa ankarasti, kun tuo perjantaa. Eipä tiedä nyt pailata sen kummemmin, että pitää katsoa. Huomenna taas niitä hitsailuhommia vähän sen siinä. Laittoi sitä aisan kannatusta huomaan. Eli tänä päivänä, eli today. Pitää käydä sillä uimassa. Onhan tuo, kyllähän nyt kylmen, vesi kylmen. Se. Kyllähän nyt vesi kylmen. Kuvuakko se minua? Katsotaan sitten, jää että posti osuu sitten tähän perään. Metsän yli. Thank you.
Hui. Hui, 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 itikoita. Minä hiastettuna juoksen kuin tuo peivatsissa. Peip, täällä pitäisi olla oikeastaan niin kuin virallinen tuo hengen pelastaja. Aina tekohengitystä aina. Ilmapumpulla antaa tekohengitystä aina. Ilmapumpulla. Juoksissa aina hiastetusti aina tästä. Huutasin tuolla apua. Apua! Tästä juoksissa aina tässä 10 metriä. Tuonne aina puoli tuntia se juoksi aina hiastetusti. Juoksis aina ja sitten aina helikopteri tulisi, helikopteri lentää. Tuolla on vaan muru kahteella, tuosta taitaa olla. Murulla taitaa hiirulaispaikka, tuossa kohti on muru. Tuossa. Murulla taitaa hiirulaiset olla siinä. Tuolla on murukissa. Siinä on muru. Näkyykö tällä murulla heiruvaa? Pienelle kissalle heirumuru on hyvin tuossa kahtoa heidän rintuksessa. Heidän rintuksessa kahtoa, jos olisi vaikka heiruvaa, ja minä ottaisin, missä muru ottaisi heirulaiset pois. Kuleksimasta muru ottaisi heirulaiset pois kuleksimasta. Joopa joo. Kyllä. Ja nyt kai viikonlopuksi vähän viilennä. Sitten taas lämpii vähän ensi viikolla. Taas en nyt vielä tarvitsisi tuota talavea tehdä vielä. Tuo on jo keltaisia lehtiä. Nyt rupesi masentamaan keltaiset lehtit tanssijaisyön. Nyt rupesi masentamaan. Masennus tullua nyt. Vakava. On mitään helppoa tämä homma. Kyllä. Mutta nyt posti osuuteen sitten. Jaha. Uinit on nyt uitu. Minä nyt on tehnyt semmoisen, minä en ennen suihkussa, tai saunassa enkä uinijäläkki, vaan suihkun vuo. Ja tuossa kun jotkut sanot sitten järvisyyhystä, jotta se suottaa, no vesilinnut suottaa sitä tuo. Tekki jos on niitä järvisyyhyn, niitä, mitä toukkia siitä lähtee sitä linnusta vertalokseen, niin ne pitäisi niin lähteä tuosta eristyksiin Wuhanissa, koska sieltä on tulossa korona. Niin sen pitäisi niin suihkussa ne järvisyyhyn ne, mitä siinä nyt munia itiöitä köyriäisiä on, niin ne pitäisi suihkussa niin huuhtoutua pois, kun ennekkä ne kerkii niin ihon immeytyä. En mulla minähän muutaman vuoden ajan on käynyt nyt uimassa tuossa lammessa, niin kuin varmaan käynyt tuo vesilintukki. Ei te ole mitään niin kuin, ollut vielä vaikutuksia niin kuin mihinkään. Aivan pattas. Sitten katsotaan Helsinki. Tuossa on Arttijärveltä on tullut posti. Arttijärveltä. Aukastanpas, mä ensin aukasin tuon lakkalonteroon puu. Ville E. Arttijärveltä aukasta. Iso kirja. Mitä tässä nyt on? Wow. Aika hieno, eikö se ole hieno? Nyt on hie. Taavetti on.
Onpa hieno, että mä ei ole mistä mallista, ei ole vaan ihan niin kuin omasta piästänyt piitä. Onpa hieno taavetti. Mä pitää laittaa seinille. Posti seinille. Onpa hieno taavetti. No, ihan näpäinen tumppunailiksi tuu. Sitten on tämä ihan oikea 5 euron seteli, että nyt on rahoilla. Tämä on varmaan ihan oikea 5 euron seteli. Kiitoksia, kiitoksia. Ja kyllä tämä on ihan oikea raha. Kiitoksia, kiitos. Rahoa ei nuu postissa kannata yleensä. Terve, saa näyttää videolla. Terveisin Ville Einola. No sanotaan nyt nimi, kun on Ville Einola. On kommeen valtrakuntoon. Nyt menes paha sana tuolla taavetti. Sitten on tämä Implematic Systemin kuava. Joo, tuossa näkyy tuo työntövarski, mitenkä se tullu. Raise, lower. Ja tuolla on tuo mäntä, nostomäntä, sylipuu, pumppu on. M on tuo TCU hand wheel. Mitähän se tekee? TCU hand wheel. Kiitoksia Villelle, onpa hieno taa. Tämä kuuluu postiseinälle. Tannaan tämä. Nätti traktori, tuo pikku taavetti. Pannaanpa tuo heti muistossa postiseen. Kiitoksia Ville. On hieno. Tuollainen ihan heti pannaan porukalla. Postiseinälle. No hienoja kuvia on. Pannaanpas yksi hieno kuva. Hieno kuva lisää postiseinälle. Ei oo, Nostan tuon hissin. No joulutauluttiin vielä, mutta eihän tässä joulun ennen ole. Tuo muuten pitäisi joulukuus ehtiä. Nyt olisi kohta hyvä aika syksyllä ehtiä sitten. Joulut yllättää sitten minut kiinni. Tässä on se painonastoja. Ottakepa hetki, minä etin painonastoja. Pitäisi olla täyspurkit tuossa. Nyt minä panen tämän tähän minun postiseinälle, niin minä niän tämän joka päin. Pannaanpas tuohon taavetti. Tässä leikin parilla laittaa, tämä heitä ei kestä.
No. Siinä on tahvetti. Kiitoksia vielä Villelle ja hienosta kuvasta. On tahvetti kyllä. David Brown. Siellä se on tahvetti. Postiseinä. No. Siinä se on. Kasi, kasi, kymppi. Turvavärkin topsiin. Kiitoksia Villelle nyt vielä ja kaikille muillekin, niin kiitoksia. Ja mitä tuossa sanoo, mutta kiitoksia nyt näin. Ja viikonloppuja ja kaikki semmoinen.